Veditä hienosta Volvosta. Ai, ihana. Teille Karttunen pystyy vielä vastaamaan. Hokkala, sisäpuolella Kuusela, sen jälkeen kakkospaikan ja kaksihan tästä tippuu yksi kappale siinä ja sillä tästä vaiheessa. Ja näin siellä mennään kaksi kolmannen kisatekeriä. Voi hyvänen aika kun huppoota menee. Kauppakosken sijoita ekstra pulkkia Mäkelä kouluille mikäli. Ja tästä selvä Tanila laskettelee ennen tuulta. Ihan liikkeen Heikkilän ai. Noniin, oli aika vihaisia kääntäisiä. Tuli yhtä tasaista kalustoa mainion päässyt. Hetken aikaa olevat pyrkimässä kaikkimaan. Pyörii kalustoa siinä. Ja mainion pää jäi. Ja hyvin lähdetään ja odotetusti sieltä sitten numerolla 33 lähdetään tässä vaiheessa mopedin ohjaukseen, mutta sitten sillä teroitetaan kuljettajalle, että kilpailu suorituksia se tarkoittaa ja sinulla annetaan varoituksia. Ei ollut imutorvi. Siihen paha pyöräily. Okei, tuplat. Iitala kun vetää sinne tuplat sitten heti. Nyt on sellainen tumat. Ykkönen joutui vähän kokeksi. Yrjönä kolmanneksi. Neljänneksi. Koskema viidenneksi. Yrjölä ja lähtösuoralla menee auton kurikalla ja ennen. Nyt nähtiin sitten sekin. Ja nyt lähti aikamoiseen pyörintään siellä. Sitten Mannoja ajautuu tonne penkan päälle ja putoo saman tien. Halonen sitten Koivulaa viedään itse pomppii siellä joku aika muista kiintiä vaatimaan vahva selkää. Nyt on sellainen tilanne, että voi hitsiläinen sanon minä minkälaista kaahaa. Nummeliin E-finaaliin ja Lahtelainen pyörähtää. Kyllä maalituoman. Minä väliin kakkoseksi ja Lainen kolmanneksi ja pari autoa käy kahdella Mäkeen Kykkänen kakkonen, Härkönen pyörähtää sitten sinne nopeaan. Taistelu, mistä tuo taistelu sitten johtaa siihen, että välimeni kärkeen. Ja Laine ja Nummeliini kaataa rajusti. Nyt on romua sen verran radalla, että riittää yhdeksi päiväksi. Ja tuossa kolmea... kärkipaikan. Ja saman tien paaritaan ja kova kaato tulee heti alkuun. Se oli 31 autoja, on siinä kolmantena. Ja Sipiläisellä on kyllä ja rengas lähtee saman tien varokaapa vähän siinä tuomarin pisteellä. Oli
aika liki, ettei kolhattu siinä sitten takaraajua. Kamppailua ja Kaite kolisee saman tien, 2 autoa menee saman tien ja jälleen kaadutaan. Parhaimman lähde ja tulee sieltä sisältä kärjestä. Ja samalla mennä kaikki samaan nippuun. Loistavaa, hyvä pojat! Siitä jonossa siellä Marikko suorallaan hinurelle hommia tämän määrää ollenkaan. Katsotaanpa nyt sitten siellä pelastushenkilökuntakin juolla ja nyt tulee tiukan näköinen nippu ja siitä nipusta pääsee karkuun numero 87 Sami Rautanen ja oliko Markku nyt siihen Järvi pyörähtää, heittää tiukat poltit katon kautta ympäri ja sitten myöskin Meriläinen katolleen. Ja näin saadaan kartingin EM-hopeamitalisti Joni Viiman tuo porukka edelleenkin. Sami Helenius kakkosena ja sitten käy... Saamme liputuksia numerolla 120 musahan tuonne vetelämmälle osiolle ja sen lähden myöskin jutturina piti jää. Ei siinä mitään. Nyt tulee rinne sitten sen verran tultiin kyllä optimistisella ajoniilillä, että tuosta tuli aika. Ottaa parha lähtö Niko Lehtonen. Väytylän tarkoitus sitten kolmantena. Kakkosena olevana auto menee Jokinen kakkosena, Jokisella vaikeuksia joutui kosketukseen sitten kilpailemaan 7-4 Savon kanssa ja Savon kolmantena se kuvauksia. Tässä onkin kovempi taistelu ja Jokinen siinä menee kakkosessa ottaa lähdön sisältä aika hyvin selviää Janne matkaa ja taistelijapari numero 68 ja 30 taistelun